Joo, 5.3.2026. Tahto rautainen on, kunto kuolematon. Pitkä matkaa Uralille, sinne vaan on nyt vietie takana. Hervantalainen ala-aste, jossa aikanaan esikoinen aloitti koulunsa ja nyt siinä on uusi rakennus tilalla ja tyttären tytärtä hammashoitoa. Odotellaan. Katsellaan valkoisia hankia, valkoista elinympäristöä Hervannassa. Täällä on ei korkeat hanget, mutta lumikasat, kun on täällä tuupattu koulun parkkialuetta tyhjäksi. Ollaan yhteyksissä eduskuntavaaleissa 2027 suomalaisuuden, kokonaisen Suomen, ei vain silvotun Tynkäsuomen asialla. Pyritään pitämään kokonaisnäkemys asia kuin asia ja näkökyky kaksiteholaseilla kunnossa. Ollaan yhteyksissä vapaussotori@gmail.com ja kaunista aurinkoista päivää +5. Tässä odotellaan. Se on moro ja molskis. Kattellaan.